Okei, moro, elikkä tässä olisi tää Hero PvP Base Story, elikkä eka base vaikkapa PvP, tää on raidattu PvP-penkki tänne laavaan, sitten on bot, tää piti olla potion penkki, mutta ei näköjään tullutkaan. Täällä on tämä koko Bisfarmi ja siellä on Mushroom ja tää on Netherissä. Enchantin paikka ja Nethervartti paikkaa. En ole jaksanut vielä farmata sitä niinku ihan samaa ja sitten nää on home. Tää on mun Endi-varppi. Täältä mä hankin mun Enderpearlit ja tämmöset. Näin ja nyt tässä olisi mun trackeri. Niin. Kyllä siellä joitakin näkyy. Siis home. Sitten mun vika ja paras. Tai tää on PvP-penkki. Täällä on jotakin randomia. Täällä on näillä. Tässä on vähän tommoista, tuolla vähän ruokaa. Randomia. Miakkoja. Nuolia. Poveja. Täällä on jotakin paskaa taas. Sitten täällä on oikeastaan vaan tyhjää. Ja nyt tulee nää tuolla Timarmorit. Nyt tässä on vähän tässä on parit jo IV ja tämmöstä. Vähän lisää tässä miakkoja. Ja semmonen oli se. Eiku aini XTHQ. No. HomePod. XTHQ. Tää on mun trackeri, tai tää toinen trackeri on otettiin nää pois niin. Ja. Okei, eli tässä oli nää mun baseet, elikkä semmonen servu ja base, näin. No ja sitten se olisi niinku moro. Nähdään seuraavassa videossa ja tää oli mun eka video, muistakaa. Ehdottakaa mitä mä rekordaisin ja kaikkea tämmöstä ja se olisi moro.